Ja olen valmis. Ei herää nyt. Ei oo koko päivää aikaa löhötä. Hei, miksi sä herätit? No hei, meidän pitää päästä tallille hoitamaan hevosia. Toivottavasti yöllä on mennyt kaikki hyvin, koska mulla ainakin oli jotain huonoja aavistuksia, mutta en tiedä, pitikö ne paikkaansa. No tuskin. Arvatkaa mitä? Tallilla on tapahtunut ryöstö. Äiti! Et kai sä vaan sano, että Lulu on varastettu. Ei kai sun intuitio on vaan käynyt toteen. Mikä intuitio? Tässä ei muusta puhuta kuin siitä, että Lulu on varastettu ja sille asialle on tehtävä jotain. No, kun eilen illalla musta tuntui siltä, että kaikki ei ole tallilla ihan hyvin. No, taisi olla sitten totta. No sehän tarkoittaa sitä, että intuitioon on pakko luottaa. Tai no eihän pakko ole, mutta tässä tapauksessa olisi ollut hyvä. Ja mennä vaikka tarkistamaan, että onhan se siellä. Mutta meidän on pakko kiirustaa tallille, koska Milana oli huomannut sen aamutallia tehdessään. Ai niin, Jenna. Sun on pakko kävellä, koska meillä ei ole tarpeeksi paikkoja autossa. No joo, ei se mitään, koska mun pitää kuitenkin käydä kodin kautta viemässä kamat, kun en mä niitä koko päivää tallilla jaksa raahata. Toivottavasti kaikki vielä kääntyy parhain päin. Oikeesti on tapahtunut. Sen me haluaisimme kyllä todellakin tietää. Täällä on käynyt varkaita viime yönä. Ja tallin valvontakomerat eivät ole toimineet, joten meillä ei ole mitään mahdollisuutta tietää sitä. Joo, ja mä tulin tänne aamutallia tekemään 7 aikoihin, eli noin tunti sitten. Ja silloin mä en aluksi huomannut, että Lulu oli kadonnut, koska sen ovi oli kiinni, joka nyt kertoo sen, että se on varmasti varastettu, koska Lulu ei osaa itse laittaa sitä kiinni, koska hevonen nyt ei varmaan jää tekemään sitä, vaan korkaa suoraan päähän. Ja Lulu ei ole ollenkaan mun mielestä semmonen hevonen, joka tekisi silleen. Niin mä luulin, että se vaan makas, koska sen karsnan oli kiinni, niin en tietenkään osannut ajatella, että olisi mitään pahaa tapahtunut. Sitten kun mä tulin sen karsnan kohdalle, mä vasta huomasin sen, että se ei enää ollut siellä, joten tässä ei voida tietää oikein, että mihin aikaan se on tapahtunut. Ja sitten heti tarkistanut, että onhan kaikki hevoset paikalla. Ei täällä selkeästi ole kovin hyviä tallityöntekijöitä. No hei, eihän sitä voi alun perin arvata, että joku hevonen on yhtäkkiä varastettu, kun on vielä näin joulun aikaa. Tyttäreni on aivan oikeassa. No, mä voin kyllä ottaa sen käytäntöön, mutta no, aiemmin se ei ole ollut tapana. Jaha, olisi ollut kiva tietää tästä heti, kun se on tapahtunut. Voit tietää, mihin aikaan yöllä se on tapahtunut. Sen valvontakomerat eivät toimineet. No, en tiedä. Aina iltatallainen laittaa ne päälle, mutta ehkä Riitta oli unohtanut. Häntä pitäisi kyllä läksyttää tästä asiasta. Onko muuten vielä poliisit käynyt täällä? He lähtivät noin 15 minuuttia sitten, silloin kun vähän ennen kuin te tulitte. Oikeasti. Sitten kun Jenna tulee, voidaanko mennä sen etsimään joillakin hevosilla, että jos se olisikin karannut ja laittanut sen oven kiinni, joka on nyt aika epätonnen näköistä. Se kelpaa hyvin, jotain muitakin tällaisia voi varmaan laittaa menemään sinne. Okei, mutta minä tästä lähdenkin, koska minulla on vähän kiire töihin. Moikka Allu, ja pidä sitten huolta ratsasta, tai siitä hevosella, että ratsasta tänne ei tarvitse varmaan enemmän varastettuja hevosia. We wish
jos me mennään Jennan kanssa maastoon, kun se tulee, mä menen odottamaan talliin. Ja niin kellä mä saan mennä? No sä voisit itse asiassa mennä vaikka Sissillä ja sitten taas Jenna voisi mennä vaikka Nupulla. Sielläkin on varmaan ratsu. Eiköhän mennä sisälle. Mua kyllä harmittaa hänen puolestaan älyttömästi. Tosi ikävää, että hän pääsi käymään. Niinpä, ja minua alkaa jo epäilyttämään Riitta, että miten hän pystyy unohtamaan ne valvontakamerat. On niin paljon lämpimämpää kuin ulkona. Milloinkohan se Jennakin sieltä tulisi. Sitten me päästäis hakemaan heppoja. Mennäänkö nyt hakemaan hepat? Sori, ei kai sattunut. No eipä kai. No, mennään vaan. Ei täältä nyt löydy mitään. Mistä me seuraavaksi etsitään? Niin kun me ollaan käyty jo metsässä, sit me ollaan käyty jo... missä me ollaan käyty? Niin me käytiin siellä pururadalla ja nyt me ollaan tässä pellolla. Mitä muita paikkoja meillä olisi vielä käymättä? En mä nyt tiedä. Ja se on varastettu, niin mitä me täältä edes etsitään, sitä mä en ole vieläkään tajunnut. No ehkä sitä paikkaa, missä se on. No, mä sain nyt ideana. Minkä? Selitän tallilla, mutta eiköhän mennä takaisin tallille ja sit mä selitän. Mä haluan mennä ainakin nopeasti, koska sitten päästään... minne me nyt päästäänkään? Niin, mä päästän tietämään, mikä se on se sun asiassa. No, eiköhän mennä, kun ei täältä varmaan mitään löydy. On älyttömästi täällä lunta. Harmi, kun täällä ei ole aurattu. Se asia siis oli. Kuinka pitkään sä saat olla ulkona tänään illalla? Näistä pitää kysyä äitiltä. Yleensä mä saan olla vaan 8 asti, mutta kyllä mä varmaan lisäaikaa saan, jos oikein anon. No sitten ano, koska tää on niin hyvä idea. Kerro joo, mä en jaksa enää odottaa. Otetaan hevoset pois. Sissikin varmaan ihmettelee, että mitä me tässä vielä seitaan. Satulaan eka. Niin, kato, et Sissi pysyy paikaltaan. Tässä. Miltä se olisi, jos me tehtäis sieltä eli selvittäis ite tää juttu. Mitä? Ihan oikeastiko? Vai niinku me kaksi? Joo. Silleen, kun poliisit nyt saattaa ajatella, että yksi hevosvarkaus nyt ei ole mikään iso juttu, niin jos me tehdään tää, kun mä oon joka päivä täällä tallella, me nähdään miten tyypit käyttäytyy ja kaikkea, niin meidänhän se olisi helpompi jopa selvittää. Vaikka ei meillä nyt ole kokemusta tämmöisestä. Eikö toi olisi vähän pelottavaa? Mä en tiedä. Ajattele sitä hyviä puolia. Me saatais niinku kaikki kunnia. Meistä ajateltais täällä tallilla, että mehän ollaan niinku etsiviä. Ja me muutenkin voitais helposti saada. Ja saatais nyt tänne joulun ajallekin jotain puuhaa, kun en mä ainakaan tällä tallauksella luuhata, kun ei ole mitään tekemistä. Ainahan nyt täältä tekemistä löytyy, mutta nyt katsotaan paremmin, että toi on kyllä aika hyvä idea. Kaikkein vaikeinta aloittaa tää koko juttu, niin mistä me niin aloitettais? Hei, eikö sä ole lukenut ikinä mitään dekkareita tai muuta? Meidän on tarkoitus... aluksi me tehdään lista tyypeistä, joita me voitais epäillä siitä ryöstöstä. Sitten vaikka rupsitaan siitä listalta vuorotellen kaikkia ei-mahdollisia tyyppejä. Ja sitten katsotaan ketä jää jäljelle ja niistä tulkoot meidän pääepäiltyjä. Ainakin mä epäilen tällä hetkellä aika paljon näitä tallilaisia, koska
eihän muut oikein tiedä, että mikä hevonen tää nyt oikein on. No toi on kyllä totta, koska miksi joku ulkopuolinen tulisi varastamaan, kun et sä senkaan kisannutkaan ikinä. Kirjoittaa, mulla on ihan hyvä käsiala. Ja no, mistä me saadaan selville kaikki tyypit? Tai no, kaihan me niitä nähdään joka päivä. Ehkä jos mä listaan alussa mun puhelimelta tyyppejä, niin ja sit mä vaikka toisin tulosta itse asiassa sen. Sehän olisi paljon selkeämpi. Totta, tehdään tolla tavalla ja okei. Mutta katsotaan eka, ketä siinä on. Ja sit tyyppejä osoitteet me tiedetään. Mennään voit vakoilemaan tänään illalla. Sen takia mä kysyin, että onko sulla vapaata tänään illalla. No toi on kyllä aika hyvä juttu. Eiköhän nytten mennä. Mä voin tehdä vaikka kotona sen listan. Koska mun pitää ainakin mennä nyt syömään, niin jos tehdään samalla se lista ja sä voit keksiä jotain muuta tekemistä, joka edesauttaisi sitä meidän uutta salapoliisityötämme. Joo, niin mä teenkin. Vaikka kysyn äidiltä, koska sehän on täällä aika paljon tehnyt töitä, että mistä maista nämä uusia tyyppejä nämä tallilla on. Esim. Nyt se Riitta, se uusi tallityöntekijä, joka unohti laittaa valvontakamerat päälle.